Pori, Viron kilvet. Ritasin ohi keskustan suuntaan. Saatiin hätäkeskukselta tehtävä, että tämmöinen valkoinen pakettiauto ajelee vähän miten sattuu käyttäen muun muassa vastaantulijoiden kaistaa. Ja kuljettajan kuntoa siinä sitten epäiltiin ja semmoista lähdettiin tarkistamaan. Mikäs tuolta tulee edestä päin? Se on varmaankin toi. Joo. 100. 215 kohde. Ja 215 pysäyttelee tässä Rauhanpuistossa tämmöisen Viron kilvissä olevan transporterin. Jumalautaa. No niin. Ai tää meni tällain. Selvä. Okei. No niin, kuljettaja sitten tähän. Kuljettaja tähän. Hyvin äkkiä. Tämä tässä. Joo. Kuljettaja olit sinä. Joo, mä näin kun sä ajoit. Kun sä tulit meitä vastaan, hölmö. Ei ymmärrä. Joo. You was driver. Yes. Oh no. Yes, you was driver. No, no. Yes. We see. Not driver. Yes. We have eyes. Me nähtiin kun sä ajoit. Ja sä puhut hyvin suomea kyllä mä tiedän. Niin. Puhalla siihen. I'm not driver. Okay. Come here. Hölmö. Come here. Come here. Come on. Koska tämä meidän epäilemään kuljettaja kiisti, että hän ei ole ajanut sitä autoa, niin päädyttiin sitten siihen, että koko porukka lähtee laitokselle selvittämään, että saadaan sitten selville se kuljettaja ainakin sitten sinne laitokselle. Hyppää sinne. Entä, miksi virolainen voitte... Joo, meillä on täällä aika hankalia viromiehiä. Tarvittaisiin toista maijapartioa. Meidän autossa on 1 kappale kyytissä jo ja 6 vaikeaa tapausta tässä ulkopuolella. Maksu tulee 15 euroa, jos hän ei ole ajanut. Maksaa mulle 15 euroa. Hyvä diili. Hei. On hyvä diili. Eipä sä yritä lahjoa poliisia. Mihin sä lähdet? Mihin luulet lähteväs? Sä et lähde mihinkään. Te olette kaikki kiinni meillä. Tulette poliisilaitoksilla. Ei ole tarve istuta. Voi auttaa. Se reepi pois. Miksi menee kauan? No koska kun ei löytyy kuski tähän autoon, niin kaikki on sit kiinni otettuja. Se sanois, että hän on kiinni. Joo. Sanoisitte. Niin, mutta sä sanoit, että ei oo, niin... Jaa, mä sanoisin, että ei ole. Joo. Seuraavat. Mutta mä olen Rahuli. Sinne niin. Tuo meni vallan mahdottomaksi tilanne. Joo, mä huomasin. Ei se ole vieläkään rauhoittunut. Mun firma on asianajaja tulee ja hoitaa tämä homma. Ai sun firma asianajaja tulee vai? Aha, selvä, no hyvä. Onko nyt hausut täynnä? Joo, ei kun... Muista sitten, se on Satakunnan poliisilaitos. Mihin voi ottaa sitten yhteyttä sun firman asianajaja. Ota siihen sitten yhteyttä. Eli sinä. Sinne. Ja herra auton omistaja sitten on hyvä ja nousee tänne transporttiin. Kyllä ne mahtuu. Kyllä ne niin sopusasti mahtuu tuollakin olemaan. Rikosnimikkeitä tuli hyvin paljon. Tuli törkeätä rattijuopumusta ja yhdelle tuli sitten virkamiehen vastustamista, kun pisti hanttiin niin kovasti siinä. Ja sitten oli vielä kulkuneuvon luovuttamista juopuneelle. Et siinä oli monenmoista rikettä tuli sitten näille miehille ja osa oli niin voimakkaasti päihtynyttä, että he jäivät säilöön senkin vuoksi jo ja olivat hankalia siinä partion heidän kanssa jutustellessa. Ei tästä mitään muut, mutta Ricky Martin jäi nyt väliin.